pieni ihminen. Mikä se siinä? Oi, pikkuihminen, oikein pikkuihminen siinä. Niin, on simmu tauki, moi. Huomenta. Me ollaan nyt seurusteltu yli puoli vuotta. Anteeksi tää kielikuva, mutta nussitaan niin kuin kanit vaihe on mennyt jo ohi. Selvä. No se riippuu siitä, löytyykö sopivaa miestä. Minkälainen on sopiva mies? Rikas ja rakas tietty. Onko rikas, jos bruttotulot on kuukaudessa 8 254 euroa 70 senttiä? Mut kai nyt kaikki ansaitsee toisen mahdollisuuden. Tästä on saanut hyvä sydämme. Ei jumalauta, Holopainen. Mitä? Herätetäänkö? Että herätetään ja sanotaan, että huomenta. Teillä on enää 2 tuntia elinaikaa, mutta muuten leikkaus meni hyvin. Holopainen. Se, että hän on teidän ystävänne, ei poista sitä tosiasiaa, että hän voi olla myös lääketieteellisesti kiinnostava tapaus. Sä oot, Holopainen, psykiatrisesti kiinnostava tapaus. Eli Mars-hoitoon ja dialyysiin. Mitä se teet? Onks tää hyvä? Minkä? Näin kerrot potilaalle kuolemasta ilme.